Tervetuloa taas Testy Diariesin pariin. Tänään ollaan Espoossa Gymstonella ja tänään on vähän erikoisempi päivä. Mä ajattelin, että jakson nimi voisi olla vähän niin kuin junior vastaan seniorit. Eli meillä on kaksi vähän vanhempaa keurakenttä mukana. Nissen Timo ja pappa Pasi Piiranen. Eli te, ketkä ette tunne, niin kertokaa se lyhyt esittely itsestäni. Ikää kiinnostaa nyt kaikki, koska mä haukun teitä vanhaksi. Ja kertokaa vähän porastausta ja nopeasti semmoinen esittely. Joo, Nissen Timo ja 49 vuotta. Siellä on yleisurheilu, Highland Game, kaikkea taustalla, mutta sitten vanhalla iällä on pikkusen ruvettu podailemaan ja vähän vahvemmin syppyjä. Oletko sä kilpailu missään? No, mä kehorakennuskisoissa kilpailun 4 kertaa Masterisessa. Ja joo. Yhtenä vuonna olin 3. No NBP Uin-liiton kisoissa itse asiassa pitkän sarjan voitin. Joo. Voitin, mutta pitkät miehet puuttuu. Se ei oikein podaidilla itään pitkiä meistä. Joo, sä oot 192 pitkä, niin se on aika pitkä kehorakentajalle. Miten sitten Pasi? Mitä? 6-vuotiaana aloitettiin yleisurheilu hiihtämään ja juoksemaan. Sitten tuli pudolajit siinä. Sitten alkoi punttihommat, talvomieskilpailut, keurarakennus. Sitä tuli tehtyä 30 asti ja sitten pidi 15 vuotta taukoa. Ja nyt taas ollaan uudelleen ja ikää on 50. 50. Elikkä tänään tämä käsijumppaa vähän se, ei ole mitään isompaa suunnitelmaa. Me voidaan vähän selittää, mitä me tehdään ja miksi me tehdään, mutta muuta pistää vähän musiikkiin soimaan ja fiilistellään tässä samalla. Nauttikaa. Okei, ensimmäinen liike tänään on ojentaa pushdown kahdella rest-pausilla. Elikkä valitset suht kevyen painon, jolla sä pystyt tehdä noin 30 toistoa. Me tehdään aluksi 12 toistoa, 3 sekunnin paussi, 10 toistoa, 3 sekunnin paussi ja 8 toistoa. Eli yhteensä sitten tulee 30 toistoa, mutta se pieni paussi auttaa aika hyvin siihen, että maitohopote hyökkäisi sinne lihakseen. Ja suoraan voi aika lailla lähteä tekemään, ei tarvitse mitään lämmittelyä, koska se kuorma on niin pieni. Ja me pidetään rinkikuokka päälle, eli yksi tekee kaksi leipää koko aika, jotta me saadaan se paine sinne ojentajalle. Ja sitten me siirrytään hautapariin. Look at me now, I'm way ahead of your style. I'm at the top and I ain't finna come down. Cause I won't hesitate to let y'all know who the prince is. Step before the signer, I can never be the witness. Not mind your business, before we guess tense. Elikkä hauiksille lähdetään tekemään. Ensin lähdetään tekemään vähän. Ajetaan verta sinne pakkiin. Nyt on ojentajat täynnä verta, niin hyvä lähteä, kun sulla on vastapaine, tekemään hauiksen puolta. Niin lähdetään tekemään sitä tuolla kolmosliikkeellä. Otetaan 18 kaikkiaan. Ensimmäinen otetaan puoleen väliin. Toinen otetaan puoleen väliin hammerina. Ja kolmas otetaan allata ylös. 8-8-8. Lähdetään niillä tekemään jatkuva kierto. Dropping them dimes, ain't talking 10 cents. Look, I'm a warrior, so disrespect me. Then I'll hit you with the pound, now you trend it. I'm a warrior, I'm a warrior. Pappa on 50-vuotias, se onnistuu laittaa housutkin väärinpäin. Pesulappu edessä ja logo takana, mutta tää on etukirja, tää on sukunimen ensimmäinen kirja, L. Ajattelin, että se joutuu tulemaan sitten. No, on sulla vielä aika oppia, että housut jalkaan. Se on kato, pakaratana sousussa pyöräämään. Mahtuu paremmin. Niin, eikä tuu yleensä munille varustella enemmän tavaraa, mutta pala perset tarvii sinne vähän enemmän kangasta. No niin, eli sit lähdetään tekemään varsinainen hauisliikku, kun se ensin oli vähän lämpöjä. Ja nyt kun yleensä tehdään se, että lähdetään tekemään pudotussarja, niin me tehdään niin toisinpäin, että lähdetään nämä pienemmästä isompaa. Tehdään nyt. Se hauvi siellä hermottuu jo varmasti, kun niitä on tehty, niin aavistuksessa pienellä heijauksella otetaan. Taas mennään 8-8-8 tuonne läpi ja sit tullaan takaisin. Mä saan varmaan spreesitä 8-8. Ota se Timo koppi. Ota koppi, ota. Subscribe! Koppi! Pitää taas pelleillä. Elikkä seuraavaksi ojentajaliike. Semmonen ojentajaliike, joka ottaa
tänne ojenteen alapuolelle, eli saadaan kun käsi on tänne näin, niin just tämä, mikä riippuu täällä. Se on tämä. Sivan kassi. Sivan kassi. Ja lähdetään tekemään sillä tavalla, että... Mutta kovempaa se kuuluu. Viedään niskan taakse. Kädet on hammeriasennossa. Ja kun tuodaan ylö, niin kädet kääntyy näin päin. No, twisti. Ja oliko tässä tarkoitus tämän tyttöjen painolla vai? Tarkoitus oli ensin ajettaa tämä liike sisälle, kun niin nuoria miehiä seurasta, niin välttämättä olisi tehnyt. Ajetaan vaan se liike näillä, että se otetaan painot. This jealousy that they got for me, claiming you're real, but all they doing is mocking me. Listen, that's robbery, I don't condone that. I'm at the top of the pedestal, you below that. You ain't a warrior, that don't impress me. I dare your motherfuckers to test me. Cause I came into this game, me and my lonesome. Willing to burn these motherfuckers and toast them. Willing to break them in half so I can show them. Never mess with a prince that was chosen to save the world from these haters that try to clone this. Tell them I'm ready, let's get it, listen, I'm focused. So if you step to me like a brave heart, then it's alright. Eli nyt tehdään aavistuksia. Stopilla. 4x8. Ensimmäinen tauko 10 sekuntia. Toinen tauko 8 sekuntia. Kolmas tauko 6 sekuntia. Viimeinen tauko 4 sekuntia. Ja tanko pysyy koko ajan käsissä, sitä ei lasketa kertaakaan alas. Okei. Okay. Taukoa 8 ja 10 sekkaa taukoa. Sillä mennään. Okei, viimeinen liike 5+5. Tätä näyttää varmaan monessa mun videossa, Instagramissa, Snapchatissa. Ja laittakaa ne seurantaa. Elikkä erittäin kontrolloituja, pikkurilli pysyy koko ajan edessä, elikkä pikkurilli ekana ylös. Kättä ei viedä tänne taakke, vaan pikkusopä etunojaan ja pidetään koko ajan hauiksella se. 5 per käsi, erittäin kontrolloituna. Kattokaa ja ottakaa mallia. Alkaa jokainen mies ihan kuitti. Ketä ei enää kiinnosta puhelista, tehdään tämä nopeasti. Kiitos kun katsot videon alusta loppuun. Muista subscribe kanava. Test Original vaatteet infoboxista. Pistäkää hyvät herrasmiehet myös seurantaan somen puolella. Tässä näkyy ja tuossa näkyy infot. Ja kiitos ensi kertaan. My lonesome, willing to burn these motherfuckers and toast them, willing to break them in half.